Niin, ja taas uutta NR-videoa, ja avataan ensimmäiset, tai NR22 ensimmäiset SP-palakinnot, ja tällä viikolla ei sitten saanut Rivas-palkintoa, kun en ole pelannut Rivasia oikeastaan kuvaan 3 peliä, ja mun 2 jäljellä, niin sitten jää sit ensi viikko. Mutta SP-t saa auki, niitä on sen verran pelattu, ja nostetaan tosta toi 10 000 kolikkoa, kas noin. Ja tässä on kasas sit muutama Utras palakintoja pelasin tossa, ne kun lupasin tätä kuvaamaan, niin niitä. Otan uita. Itseasiassa käypä tarkista, saisinko mä tuolta yhden paketin lisää tähän vielä. Noista seasonal reportsista. Itseasiassa kyllä saadaan tästä 82 valinta. Noin. Joo, lyö vaikka tohosta. Jaa, ei ollut yhtään enempää. No. Mut joo, avataan nyt nää paketit tästä pois tosiaan. Et minun on mennyt itseasiassa itselläkin vähän sekaisin, mitkä on nyt mitäkin. Helvetti. Nää on nyt varmaan niitä. Joo, eli nää 3 on nyt niitä. SP-palakintapakka, joo. No, otetaan tosta peruspaketti ekaan. Sautner. Idea tosi näyttänyt joukkueen, mutta itseasiassa näyttää se sitten, jos saadaan jotain päivitystä tuohon joukkueeseen, niin näistä paketeista sitten voisi sen jälkeen näyttää sen. On vielä näyttänyt. Oho, Rana. No se menee nyt ehdottomasti tiimi. 82. Se ei ole vielä mitenkään kovin hävi, niin 82 sit mahtuu ihan kevyesti sinne. Krasev. Ei oikeastaan täältä mitään. Ja pari premiumia tosta. Yksi maltsi. En osaa sanoa, pitää tarkkaa sitten kun sitä joukkuetta rupee taas vähän vääntämään. Tää on taas tää valinta. No voi hittu, kun just tuli se Vrana. Nylanderi. Kadria ja Couturea. Ja toi Nylanderkin kyllä vähän huvittas. Ja ton keskikaista, niin sitten alemmissa ketjussa ei ole kovin häävi. Otetaan toi Nylander ihan huvipuksi. En muista, että mä olisin kovin paljon Nylanderilla pelannut. Mä en tuu ainakaan mieleen, että mä olisin pelannut sitä kovin paljon. Nyt sit nää SP-pakat. 5 kulta vielä 1,80. Ei tää 280 plussaa ja nuori pelaaja paketti, se taitaa nyt näistä sit olla paras, siellä on 480. No katsotaan mitä NRin ekat SP-palkinnot pitää sisällä. Ainakaan vielä Clayton Keller.
Se ei oo huono ollenkaan. Connor Garland. Joo. Oho, kässiä, katoha. Se on ihan kelepo. Erikoiskortti. En tiedä, saadaan heti tuo marketti, vaikka sitä ei varmaan kovin paljon tuu takaisin. Eli se oli tämä sitten premium pelaajapaketti seuraavana. Hanifin. J.T. Miller. Sekin on ihan kelepon. Tulee tämmösiä niinku ihan perushyviä lappuja, mutta sen verran voi sanoa, että mä en nyt vielä sano näitä sitten, kun mennään siihen päivitän se tiimi ja sitten vielä esittelen sen tähän videon loppuun, niin sanon sitten, että mitä sain paketista, mutta en sitten kuvannut sitä. No, mutta viimeinen pakko ja tässä lepää meidän toivo. Lady. No Landeskog, se on nyt aina, se tulee aina syksyllä mulle koista pakoista, mutta se on kyllä aina ollut todella hyvää mulla jostain kumman syystä. Otan 83 Landeskogin ilolla vastaan, se menee heittämällä kyllä tiimi. Mutta se tulee mulle aina montaa, siis monena syksynä paketista ja sit mä heitän se tiimi ja se tekee jotain ihan käsittämättömän kovia tehoja. Suosittelen kyllä Landeskukkia laittamaan vaikka ykkös-kakkosketju syksyllä jos joukko kovin hyvä, niin se kyllä toimittaa niin sanotusti, niin mulla on toimittanut joka syksy. Joo, meikäpä laittaa sen joukkueen tästä kuntoon, niin katsotaan minkälainen siitä sitten, tai katsotaan, että minkälaisia tällainen se sitten on. No niin, ja muutokset on tehty. Joukkue olisi sitten ihan tämmössä muodossa nyt, eli tosiaan jo. Mitäs mä nyt en muista minä päivänä. Saattaa olla eilen tai toisessa päivänä, kun tämä malakki, niin mä en muista mistä jostain paketista mä tämän aukasin. Mä nyt toi ykkösen keskelle ja ikästi. Sitten oli toi Landeskog, joka tuli noista paketeista. Sattopi, mä en itseasiassa kahtunut tätä arvoa, niin pitää varmaan katsoa videon jälkeen, että jos sillä vaikka se 10K on, niin vois kyllä ehkä mieluummin heittää marketti, mutta saa nähdä. Ja sitten tossa toi Downi. Sitten Aurailin päiviti täysille. Muistaakseni Sipane saadi myin, kun se oli. Se oli yllättää aika paljonkin arvoa, semmonen mitä 12-13 tonnia, kun se oli, ja mä sen sitten myin ja sillä rahalla taisi ostaa O'Reilly normilapu ja sitten päivitin nämä maksimi. Sitten Räväinen ja toi Nylanderi. Kolmonen on sitten nyt Atkissos, Maltz ja Voracek ja Patterson, Pavelski ja Rana, tämä viimeinen ketju. Pakkisosta Burns, Girardi, Trouba, Provorovi, Saitsevi ja Primetime. Kostis Pere, joka jostain paketista kasa meikäläisille tuli. Maalissa on sitten Petersen ja Nedjelkovic, joten sellainen tämä nyt vielä tällä hetkellä on, mutta kyllä tuo on vielä runsaasti, varmasti muutoksia tulee. Ja varmaan sitten jossain vaiheessa kunnolla rakennan tuo joukku, että se on nyt ton näköinen tällä hetkellä. Joo, voikohan palata tämä videopaketti. Jatketaan sitten taas jossain välissä NRin parissa.
Tältä erää, morjens.